vahva haastattelun pariin. Näissä haastatteluissa sukelletaan menestyneiden suomalaisten huippu-urheilijoiden mieliin ja kuulet aitoja ajatuksia ja oppeja, miten henkistä vahvuutta voi kehittää ja mikä tekee henkisestä valmentautumista niin tärkeää fyysisen valmentautumisen rinnalla. Mun nimi on Sanna Kämäräinen ja tänään mulla on vieraana maailman nopein ratakelaaja, 4 eri paralympialaissa 5 kultaa voittanut Leo-Pekka Tähti, jolla on uskomattomat 28 arvokisan mitalia, joista 17 kultaisia. Hänellä on myös hallussaan T54-luokan 100 metrin maailmanennätys. Leo-Pekka valittiin Suomen urheilukaalassa vuoden urheilijaksi vuonna 2016, ja hän sai erikoispalkinnon urheiluhyväntekijänä vuonna 2017. Lisäksi hänet on valittu vuoden yleisurheilijaksi 4 kertaa ja vuoden vammaisurheilijaksi myös 4 vuotena. Talvisin Leo-Pekka pelaa pyörätuolikoripalloa Espanjan pääsarjassa, ja hänet on nähty myös Suomen maajoukkueessa, ja hänet on valittu 3 kertaa vuoden pyörätuolikoripalloilijaksi. Urheiluuransa rinnalla hän on opiskellut datanomiksi, minkä lisäksi hänellä on valmentajan ammattitutkinto. Leo-Pekan urheiluura on ollut huikein menestyksekäs tähän asti, sillä hän on ollut lajinsa huipulla yli 16 vuotta, ja omien sanojensa mukaan hänellä on äärimmäiset kovat kilpailuhermot, ja hän onkin saanut itsestään monta kertaa parhaan tuloksen irti juuri arvokisoissa, ja ainakin tästä puhutaan tänään, että miten se on tapahtunut. Häneltä ilmestyy myös odotettu elämänkertakirja lokakuussa 2020. Tervetuloa, henkisesti vahva urheilija, Leo-Pekka Tähti. Kiitos, kiitos. Ihan mahtavaa, että oot mukana. Sä oot ilmeisesti nytkin Espanjassa, vai? Joo, kyllä. Sanotaan näin, että karanteenit rupeaa pikkuhiljaa helpottaa koronaviruksen aikana. Maaliskuun puolivälissä alkoi ja tarkoitti sitä, että oltiin niin 8 viikkoa sisällä tai 7 viikkoa sisällä ja sitten päästiin pihalle jo niin kävelemään. Toki oli kellonajat, että mihin aikaan sinne saa mennä ja sitä ennen sai käydä kaupassa ja apteekissa ynnä muuta, mutta kyllähän tämä on ollut melkoinen kevät. Mutta vielä ollaan Espanjassa ja ensi kuussa olisi tarkoitus mennä sitten takaisin Suomeen. Toivottavasti pääsee. Toivottavasti. Joo, se onkin ollut aika hurjimmat siellä kyllä tämä rajoitukset, mitä Suomessa, että eihän meillä täällä ollut mitään hätää sitten niin kuin verrattuna tuohon ulkonaliikkumiskieltoon ja muuhun. Ja itse tuostakin on mielenkiintoista muutama sana sanoa sit siitä, että miten sä oot niin kuin urheilijana siihen sopeutunut, koska taas yksi tilanne, mihin on joutunut vaan sopeutumaan ja tekemään. Mutta mennään eka siihen, millä aloitetaan oikeastaan kaikki haastikset, että miten sä määrittelet henkisen vahvuuden ja mihin urheilija tarvii sitä? No käsitteenhän on varmasti aika laaja, mutta jos nyt jotenkin yrittää kiiteyttää, niin henkinen vahvuus on ehkä sitä mulle, että jos sulla on joku elämässä joku vastoinkäyminen ynnä muuta, niin sä pystyt sen kuitenkin sulkemaan jollakin tavalla taakse ja keskittyä siihen oleelliseen niistä vastoinkäymisistä huolimatta ja niin kuin ajattelee positiivisesti tulevaisuutta ja sitten myöskin se on mun mielestä vahvuutta, että sitten kun loppuu omat keinot, niin uskaltaa pyytää apua joltakin. Niin ehkä näin mä sen nopeasti kiteyttäisin tähän näin jotenkin. No kyllä, ja nuo on kaikki kyllä tosi, tosi tärkeitä juttuja. Mennään niihin tässä haastiksessa vähän myöhemmin. Mutta palataan eka pikkasen sun niin kun tonne urheiluuran alkuun. Että miten sä on lähtenyt käyntiin ja miten susta niin kun kasvoi sitten huippu-urheilija? Vai oliko se oli joku hetki, että sä päätit, että no niin, nyt rupean huippu-urheilijaksi? No ei oikeastaan tietenkään mitään semmoista tiettyä hetkeä. Nyt musta tulee huippu-urheilija ja supertähti. Ei todellakaan, että kyllä se niin lähti siitä, että lapsesta asti ollut tosi aktiivinen ja rakastanut liikkumista ja urheilemista ja tykännyt pelata pihapelejä ynnä muuta. Ja sitten kautta on niin tosi liikunnallinen lapsi ollut alusta asti ja se on ollut semmoinen tosi kova intohimo mulle niin liikkuminen ja urheilu ylipäätänsä. Ja sitten kun tulee ikää lisää, niin no oikeastaan koripallo alkoi sitten 8-vuotiaana jo, että se on niin kuin tavallaan semmoinen ensimmäinen askel niin kuin sit siihen kohti tulevaa huippu-urheilijaa. Toki siinä vaiheessa ajattelin, että musta tulee koripallon pelaaja, mutta sitten kelaus tuli sitten vähän myöhemmin, niin olisiko ollut noin 14-vuotias, kun oltiin yläasteella ja sitten siellä oli sellainen samanhenkinen luokkakaveri, Ville Poika, ja hänen kanssaan sitten
ruvettiin tekemään lenkkeilyä, eli hän juoksi ja mä sitten vedin tavallisella pyörätuolilla lenkkejä. Mä tehtiin semmoisia 10 kilometrin lenkkejä, koska se oli vaan kiva ja mä tykkäsin kelaamisesta. Ja mulla ei ollut siihen mennessä mitään kelaustuoli itsellä tietenkään, että ihan tavallisella pyörätuolilla meni. Ja sitten me isä katteli sitä touhua sitten aikanaan siinä jonkin aikaa ja sitten sanoi, että mitäs jos te pojat menisivät tuonne euromaratonille kokeilemaan sitä. Ja millä se tuntui, vedetään puolimaratoniin. No sitten kaksi innokasta nuorta, niin me lähdettiin euraan toukokuussa. Muistaakseni 98 vuonna ja mä vedin käyttötuolilla puolimaratonin ja pikkasen alle 1,5 tuntia ja parasti ja sitten voitin mun kaverin 10 minuutilla, se juoksi ja mut sitten siellä oli niinku sitten siihen aikaan myös muita pyörätuolikelaajia, niin totta kai ne bongas mut sitten ja näki, että tuossa on tosi lahjakas nuori mies ja sitten maanantaina pari päivää myöhemmin mulla soi puhelin ja yksi tyyppi Porvoosta soitti ja sanoi, että mulla olisi täällä tämmöinen vanha kelastuolin runko, että haluatko tulla kokeilemaan. Ja siitä sitten lähti, kun sai sen varsinaisen välineen niin kuin ekaa kertaa siinä 15-vuotiaana, niin siitä se lähti pikkuhiljaa askel kerrallaan. Et se oli jo niin kuin iso juttu, että sai sen välineen hommattua. Että, mutta siitä se oli niin kuin se sysäys sitten, että sillä tiellä edelleen ollaan. Niin, että siinäkin oli tavallaan joku henkilö, joka sitten näki sussa potentiaalia ja sitten niin kuin ihan konkreettisesti auttoi, että hei, että lähettäisiin tekemään tai kiinnostaa tekemään. Että sillähän on niin kuin aika monesti me tarvitaan nimenomaan, että on se joku, joka sitten vähän niin kuin uskoo siihen ja että sullakin tälleen, että on sitten just tällainen. Että... Kyllä, ehdottomasti. Ja tietysti vanhemmat ovat aina aktiivisia myöskin, että lapset on niin kuin vienyt mua joka paikkaan ja antanut mahdollisuuden kokeilla eri lajeja. Kävin paljon kesällä niin semmoisia kesäleireillä, missä oli niin kuin mahdollisuus kokeilla erilaisia paralajeja ja ynnä muuta. Ja ne oli aina tavallaan niin kuin kesän yksi kohokohta. Myöskään vanhemmat ei ole millään tavalla rajoittanut sitä niin kuin nuoruuden tekemistä. Ja kaikki on niin kuin tehty tavallaan aina niin kuin mun ehdolla, että mua ei ole pakotettu tekemään mitään. Ja se on niin kuin lähtenyt se oma halu itsestään. Ja sitten tietysti asiat sitten monta kertaa niin kuin loksahtaa kohilleen, niin kuin mulle loksahti, että mentiin siihen ensimmäiseen kilpailutapahtumaan. Puolimaratonin kuulostaa hullulta, mutta siellä sitten oli kuitenkin löyty sitten niin kuin sitä verkostoitumista ja pääsi sitten niin kuin sitä kautta alkuun. Että totta kai se oli korvaamaton asia siinä vaiheessa niin kuin uran alussa, että löytyi niin kuin tällaisia tyyppejä, ketä sitten jeesas. Mitäs sitten sen jälkeen, tai sitten kun sä sait sen ekan kelaustuoli, niin oliko sulla siinä vaiheessa jo semmoisia unelmia sitten mahdollisesti, tai että, niin kuin, että miten hyvä susta voisi tulla, tai haaveita näistä voitoista, tai miten sulla niin kuin tämmöiset tavoitteet, kasvoiko ne uran varrella vai tiesitkö sä jo silloin vai? No siis olihan se, niin kuin, se oli täysin erilainen, että se olisi vähän niin kuin, kun mä saisin kelaustuolin, se olisi vähän niin kuin vertais, en ole koskaan kävellyt eikä juossut, mutta voisin verrata sitä, että pikajuoksija vetäisi kumisaappaat jalassa versus piikkarit, versus käyttötuoli ja kelaustuoli, niin siinä on hirveä ero, että totta kai piti aluksi opetella se tekniikka, että niin se lähtee, mutta eihän siinä niinku ollut, niinku, ei mulla ollut niinku varsinaisesti mitään tavoitteita alussa, että mä vaan tykkäsin tehdä sitä, että mä kävin niinku pyöräteillä päivittäin tekemässä lenkkejä ja kävin yleisurheilustadionilla niinku tekemässä oman päitten treenejä, ei niissä ollut mitään tolkkua, että niinku saatoin vaan niin stadionillekin mennä kelaamaan, vedin 100 metristä 1500 metriä kaikki matkat niin täysillä ja otin ajan. Ja sitten merkkasin johonkin niin paperille ylös. Mutta sitten vähitellen, kun sitten rupesi löytyä kisoja, että me siihen aikaan paraurheilu oli aika niin lasten kengissä vielä. Meillä oli yleensä niin kerran vuodessa mahdollisuus kisata. Meillä oli SM-kisojen hekumakisat. niin siellä otin sitten ensimmäisen tavallaan niin kuin semmoiseen ensimmäinen kisakokemus, eli SM-kisat vuonna 1998 Leppävirralla, niin siellä sai sitten taas pääsin niin kuin uudestaan niin kuin piireihin ja tuli ensimmäiset Suomen mestaruudet, okei, toki kelaajia oli todella vähän ja ne ei ollut kauhean lahjakkaita ne kelaajat siihen aikaan, mitä vastaan mä kilpailin, mutta totta kai nuorelle mielessä oli niin kuin tärkeä virstanpylväs, että siitä sitten taas seuraava vuoteen ja ynnä muuta, mutta olihan se tietysti, kun ei ollut omaa valmentajaa eikä mitään siinä vaiheessa vielä, että askel kerrallaan, että sitten taas eka SM-kisat sitten rupesi miettimään, että ensi vuonna taas SM-kisoihin ja koitetaan vähän parantaa näitä tuloksia.
sitten vaan harjoiteltiin talvet Porissa karhuhallissa ja et oli ihan semmoista aika yksinäistä puurtamista, mutta tykkäsin tehdä sitä ja ei mitään. Siitä pikkuhiljaa. Joo, kyllä toi kuulostaa, se on aika niin kuin, sissi saa olla kyllä, että jos tavallaan tuo vertaus, että siitä lähtee puolimaratonia vetämään, kun sanoit käyttötuolilla, jos sanoit, että lähtisikö tuo luistelija kumisaappailla vetää, niin kyllä se niin kuin vaatii, että on selvästi niin kuin tahto ollut. Tahto kyllä. Ollut tehdä sitten. Missä vaiheessa sulla niin kuin tuli sit valmentaja, ja miten se, milloin sulla niin kuin ammatti maistuu? Tavallaan sitten se sun niin kuin tekeminen, koska kyllähän sekin jo vaatii, että on ton ikäinen ja sitten treenaa ilman valmentia ja yksin teakka sille, niin sehän vaatii kanssa tosi paljon kyllä semmoista niin kuin päättäväisyyttä ja semmoista niin kuin halua tehdä sitä. Et sitten... Joo, siis kyllä ehdottomasti, että sanotaan näin, että 98-99 vuosi oli aika niin kuin samanlaisia, eli oli tyylinen yhdet SM-kisat vuodessa. Mutta sitten vuonna 2000 niin mut nostettiin ekaa kertaa niin kun maajoukkueen ryhmään mukaan, eli mut kutsuttiin Kuortaneelle leireilemään. Ja se oli Sydneyn paralympialaisten jälkeen, se taisi olla jotain lokamarraskuuta. Ja sitten ekaa kertaa niin kun näki näitä muita suomalaisia huippuparaurheilijoita, ja pääsin niiden kanssa niin kun leireilemään ja näkee miten ne reinas. Okei, siihen aikaanhan oli niin kun heittopainotteinen maajoukkue, eli että ei ollut niin kuin, juurikaan ei ollut Kelaa ja niin kuin maajoukkueessa ja mutta totta kai se oli taas niin kuin yksi semmoinen niin kuin etappi, että vau, että nyt joku oikeasti ottaa niin kuin välittää susta ja että pääsee reenaamaan näiden muiden huippujen kanssa ja sitten siellä oli tietysti löytyi sitten jo myöskin Kelaspuolella vähän niin kuin jonkinnäköistä valmentajaa, että niin mitkä sitä antoi vähän lisää taas, mutta mitään niin kuin siinäkään vaiheessa mulla ei ollut vielä mitään niin kuin henkilökohtaisesta valmentajaa. Et se tuli sitten vielä niin kuin pari vuotta myöhemmin vasta sit itse asiassa mun nykyinen valmentaja Flinkin Juha astui kuvioihin mukaan. Oma valmentaja tuli sitten niin kuin Suomen paralympiakomitean kautta. Et toki paralympiakomitea oli aikaisemmin lähestynyt jo Flinkkiin, mutta Flinkki sanoi, että ei tässä vaiheessa kerkeä tai oli niin kuin, että ei ollut niin kuin mahdollista aloittaa yhteistyötä, mutta sitten kun ne soitti toisen kerran ja kysyi Juhalta, että olisiko nyt niin kuin kiinnostusta, niin Juha ei enää viittynyt sanoa ei, ja sitten se sanoi, että on hän nähnyt hänen, niin kuin, että nuori mies ja tosi niin kuin tollainen määrätietoisen oloinen ja treenaa tosi paljon ynnä muuta, että on sillä niin kuin tuttu, ja hyvänä päivänä ollaan jopa sanottu morjes, että se kertoo niin kuin vähän sitä, että millainen se kuilu on ollut siinä, niin kuin. Sitten Juha kysyi minulta silloin 2020 palaverissa, että nyt sun pitää niinku alkaa sit miettiä, että mikä se sun päämatka tulee olemaan, että onko se pikamatka vai onko se maraton. Et mähän kerkesin 98-2002 vuoteen mennessä kelaamaan 15 maratonia. Ja se on aikamoinen määrä. Mulla tuli ihan hirveät pohjat niinku siihen harjoitteluun. Että tosi pitkäkestoista ja tekniikka jalostui totta kai niin kuin tosi hyväksi. Ja totta kai oli myös lahjakas sprinteri siinä vaiheessa, mutta jotenkin ne niin kuin sitten, kun Suomessa on ollut kelaajia historian saatossa, mutta ne on kaikki ollut pitkän matkan kelaajia aikaisemmin. Että ehkä se oli niin kuin se ajautui vaan niin kuin siihen, että susta tulee pitkän matkan kelaajia. Mutta tosiaan sitten kun Flinkki tuli, niin sitten oli taas yksi tavoite saavutettu. Että pikkuhiljaa. Niin, että kun se on valmentaja, ja jos mä nyt niin lasken aikajana oikein, niin sitten sitä kahden vuoden päästähän sulle tuli nämä Atenan. Ensimmäiset olympiavoitot tuli sitten siitä, että joo, kyllä. Toi on kyllä. Ja siitähän mä niin vähän laskinkin, että jos siitä tähän hetkeen on se 16 vuotta, niin se on niin uskomattoman pitkä aika olla niin yhden lajin huipulla. Mutta kyllä. Ennen kuin mennään vielä siihen, että miten se on niin kuin ollut mahdollista, niin mitä sä sanoisit, että millainen rooli tällaisella just tällä psyykkisellä henkisellä puolella on ollut sun urheiluuralla? No sanotaan näin, että mä voin olla ehkä vähän sellainen mustalammassa, että aika vähän tavallaan niin kuin on ollut silleen niin kuin merkitystä. Et toki mun valmentaja on puhunut siitä mulle muutaman kerran ja mulla on tullut yksi tyyppi muistan oli miittinkin Porin urheilutalolla, mutta ei se oikein saanut sitä myytyä sitä asiaa niin kuin mulle. Ja koen, että itse on ehkä niin kuin sinällään hyötyä niin kuin näistä jutuista. Mutta et tavallaan se niin kuin ajattelutapa, mitä mä psyykkisen valmennuksen, niin se mihin mä niin kuin tarvin psyykkistä valmennusta on ehkä se, että
miten mä harjoittelen ja miten mä saan mun harjoituspsyykkeen niin kuin mahdollisimman korkealle. Koska tietysti paraurheilupuolella on niin kuin just se ongelma, että on tosi, se on hyvin yksinäistä touhua, sanotaan nyt näin. Että sä näet treenä sun omaa valmentajaa. Ja valmentajakin on semmoinen, että se nyt ei ole ehkä maailman paras aina niin kuin verbaalisesti sanomaan, että miten sä motivoisut nyt niin kuin hekuman huippuun siinä kuin treenin aikana. Että sitten pitää tehdä semmoisia mielikuvaharjoitteluita, että paljon sä tiedät, että sulla on todella tiukka kova, vaikka 150 metrin maksimin rytistys, että nyt pitää niin kuin oikeasti niin kuin saada itsestään irti, niin välillä vaan, tätä ei voi tehdä liian usein, mutta välillä se onnistuu tosi hyvin, että sä kuvittelet siinä kun lähtötilanteessa, että sulla on niin kuin sun vieressä sun pahimmat kilpakumppanit. Sä menet jotenkin niin syvälle siihen, että kun se oikein on hyvin onnistuu se homma, niin sulla tulee vähän semmoinen niin kuin samanlainen fiilis, että sä oikeasti kisaisit niitä vastaan niin kuin jossain suuressa kisassa, jossa teet sen oikein hyvin ja sä keskityt siihen harjoitukseen. Niin sieltä tulee semmoinen niin kuin adrenaliinin pakku siihen suoritukseen. Ja monta kertaa se saattaa niin kuin 150 metriä olla, saattaa niin kuin jo tuoda pelkästään 0,2-0,3 sekuntia nopeamaan jo pelkästään tällä avulla. Et se on niin kuin semmoinen, mitä mä ehkä käytän silloin tällöin niin kuin se, että sitten kun mennään kisoihin, niin kisapsyykehän on tietysti ihan eri sitten, että se niin kuin jollakin tavalla aina sytyttää, mutta sitten totta kai kun mennään arvokisoihin, niin sytyttää vielä enemmän, että se on se toinen juttu kanssa. Mutta ehkä ne suurimmat ongelmat on ollut mulla just niin kuin harjoittelun suhteen, että miten niin kuin siellä, ettei se mene semmoiseksi virkamiestyyppiseksi treenaaminen, niin. Mut totta kai semmoisiakin päiviä tulee väkisinkin, mutta. Ja toihan on tosi iso siis juttu toi, koska se kuitenkin ne kisathan on tosi, itse asiassa tosi pieni osa niin kuin huippu-urheilua, ja kuitenkin se treeni on, mitä me tehdään ihan koko ajan, että miten sä pysyt nimenomaan siellä motivoituneena ja saat tehtyä niitä kovia treenejä, jos varsinkin treenaa vaan itteensä vastaan, niin tuohan on tosi hyvä vinkki toi, että siihen voi kuvitella nimenomaan sitten sen, ja tavallaan sillä luodaan ehkä itselleen sitä painetta sinne treenitilanteeseen, jotta saisi enemmän niin kuin itsestään irti. Oliko sulla mitään muita sitten keinoja, niin kuin, tai onko sulla, ei pitäisi sanoa, oliko sulla vaan, kun sä oot edelleen täysillä menossa eteenpäin, niin, että miten sä nimenomaan motivoidut sitten niin kuin treenaa? Kyllä se tahtoo olla sitä, että kerran vuodessa pitää olla se iso tapahtuma, että mihin sä niin kuin harjoittelet. Että kyllä se on niin kuin se kovin juttu, mikä niin kuin motivoi. Kyllähän se vähän niin kuin muuttuu se luonne siinä, että jos ei sulla ole mitään niin kuin tiettyä tavoitetta. Toki nyt on niin kuin poikkeusvuosi, koska toki on siirty ensi vuoteen, niin sehän muutti niin kuin tämän vuoden suunnitelmia aika paljon. Mutta sitten taas nyt on niin kuin ajatellut tämän tilanteen sen, että yrittää pitää itsensä mahdollisimman hyvässä kunnossa. Ja jotenkin tämä niin kuin tilanne, se on niin uusi ja outo, ja että sekin on niin kuin tavallaan niin kuin motivoinut, että haluaa niin kuin näyttää sitten, kun kesällä pääsee kisaamaan, että kyllä tämä niin kuin ollaan kovassa kunnossa. Kaikista huolimatta, että mä oon päässyt hyvin reenaamaan täällä joka tapauksessa noilla kelausrullilla ynnä muuta, mitkä mulle tuli 2 viikkoa karanteenin jälkeen tänne. Ja mä en ole koskaan kelannut kelausrullilla aikaisemmin, eli kelausrullilla tarkoittaa sitä, että mä reenaan tuolla omalla parvekkeella. Ja se on ollut kyllä semmoinen henkireikä, sanotaan nyt näin, että ja se on niin kuin tuonut lisää motivaatiota, että vähän niin kuin uusi ärsyke. Ja eikä se mua niin kuin tavallaan sitten edes, se ei niin kuin se hetkauttanut, että toki jo siirrettiin niin kuin vuodella eteenpäin. Että jotenkin on niin kuin, treenaaminen on ollut taas niin kuin tosi kivaa ja että varmaan se on myöskin siitä kiinni, että mä tykkään tosi paljon treenaamisesta. Ja nyt maanantaina pääsee oikeasti yleensä olen starjonnytkin reenaamaan, ja ne aukeaa ensi viikolla, ja nyt mä oon ihan niin kuin taas semmoinen villivarsa vapaana, niin kuin pääsee treenaamaan pihalle, niin on se kyllä hienoa, että tämmöisiä yksinkertaisia asioita, että ehkä se on se, kun tykkää vaan tehdä sitä, niin se on, löytyy hyviä syitä tavallaan, että miksi niin, miten motivoida itseensä, sanotaan näin. Tuo on ihan huikea, että on nimenomaan löytänytkin tästä vaikeasta tilanteesta, onkin se pystynyt kääntämään sen näkökulman ihan toisinpäin, että se onkin itse tuonut sitä motivaatioa. Ja voin kuvitella, että silläkin, jos ainoa ulkoilma on se, että omalla parvekkeella tekee sitä treeniä, niin kyllä sekin vaatii sitä, että hei, että todella tykkää siitä treenaamisesta.
Mitä muita, kun sä mainit tuossa, että pitää olla ne syyt, että motivoi, niin mitä syitä sulla on niinku muita? Että okei, sit se on se arvokisa, mikä on tulossa, no nyt se tietysti just siirtyi vuodella eteenpäin, mutta mitkä muut asiat sua niinku motivoita, mitkä sun syitä on sitten niinku urheilla? Ehkä se on se niinku tavallaan, no siis tärkein asia on totta kai kilpaileminen. Että se on nautinnollista. Kyllä mä tykkään niinku, totta kai tykkään esiintyä niin kuin yleisölle. Että muuten mä vihaan esiintymistä yli kaiken, että niin kuin mä en tykkää pitää mitään puheita, enkä tota noin, niin, mut siis totta kai se kuuluu tähän ammattiin, mutta se on ihan eri, kun sä meet, sulla on vaikka 60 000 ihmistä stadionilla, niin kuin, ja sit sä pääset siellä kisaamaan, niin onhan se niin kuin ihan sairaan makeeta. Ja se on niin kuin niin hieno fiilis, että vaikea niin kuin keksiä mitään parempaa, ja sit varsinkin vielä jos vetää hyvän kisan siihen, niin ehkä se, että hakee niin kuin näitä tällaisia elämyksiä. Ja sitten mikä motivoi myöskin se, että sitten kun sä tiedät, että sä oot hyvässä kunnossa niin, tai huippukunnossa, niin tämä on tietysti todella itsekkäästi ajateltu ja niin kuin sanottu näin, mutta kyllä sä niin kuin tiedät siinä vaiheessa, että sä oot maailman paras silleen vaatimattomasti, kun mennään niin kuin omalle päämatkalle sataselle, niin totta kai se antaa niin kuin semmoista vielä, niin kuin, että sä tiedät, että sun kilpakumppani katsoo sua niin pikkasen ylöspäin kuitenkin, ja ne tietää, että ne haluaa voittaa, mutta et 16 vuottakin on niin pitkä aika, että ne odottaa sitä hetkeä vesikielellä, koska ne niin kuin pystyy mut voittamaan, ja sekin taas motivoi mua, että mä en halua, että ne voittaa mua ikinä. Totta kai mä toimin, että joku mut joskus voittaa, niin se on suomalainen, mutta se voi olla epätodennäköistä, mutta anyway, että tämmöinen näin. Nämä ehkä tekijät tästä nopeasti, että mitkä motivoivat. Joo, ja toikinhan niin kuin voisi kuvitella, että se vaan lisää sitä painetta, kun sä tiedät, että kaikki haluaa voittaa sut. Tavallaan sitten sä haluat kans voittaa. Että puhutaanpa hei nyt sitten tästä just, että no puhutaan voittamisesta ja siitä, että miten, niin kuin, miten ollaan oikeasti niin kuin psyykkisesti parhaassa kunnossa silloin, kun on se tiukka paikka. Niin miten sä valmistaudut, sanotaan nyt vaikka sitten just arvokisaan, se tieten tulossa tärkeä arvokisa, niin miten sä valmistaudut siihen, niin kuin henkisesti, jos tiedetään, että sä oot fyysisesti kovassa kunnossa, mutta... Joo. No se oikeastaan se valmistautuminen alkaa kunnolla siinä vaiheessa, kun pääsee kisapaikalle. Ja sä rupeat näkemään niitä sun kilpakumppaneet, mitkä on mahdollisesti samassa hotellissa sun kanssa, ja sitten kun sä menet sinne lämmittelykentälle, sä rupeat näkemään siellä, ja sä huomaat, että ne kattoo sua vähän silleen. Niin siinä jotenkin siinä ensimmäisessä treenissä, kun sä teet arvokisoista niin kuin lämmittelyradalla, niin siinä on jotenkin niin valtavasti tunnetta mukana verrattuna niin kuin siihen kotoiseen harjoitteluun, että sä saat siihen jo ekstra ynnä muuta. Mutta silti sä oot koko ajan niin kuin tosi rento ja cooli. Ja sitten kun se kisa rupeaa lähestymään, siinä on jo yleensä niin kuin sataseen alkuerä tai välierä, riippuen kisasta, niin se on semmoinen niin kuin testiajo, että siinä ei ole niin kuin mitään painetta ja sit mennään ehkä välierään. Sekin on edelleen semmoinen testiajo. Välierä on sitten vähän semmoinen, että siinä niin kuin haluaa tavallaan näyttää ennen finaalia, että ketä on niin kuin, että mennään just vähän niin kuin niiden muiden pään sisään, että pyritään tekemään niin kuin mahdollisimman kova aika, koska se ei kuitenkaan finaalista ole pois, koska kaksi maksimisatastakin pystyy vetämään päivässä ihan helposti, niin mutta sitten, sitten kun mennään siihen finaaliin, niin se on semmoinen päivä, että kun tiedetään, että vaikka seuraavan päivän on finaali, niin sä aamulla herät, niin kyllä mä niin kuin valehtelisin, jos mä sanoisin, että mä en tunne painetta. Et se jotenkin se muuttuu sitten se finaalilataus vielä ihan erilaiseksi. Et sä oot paljon hermostuneisempi, sä oot paljon varautuneempi toisiin ihmisiin. Mä en kaipaa niin kuin mitään ylimääräistä ketään ylimääräistä mun ympärilleni finaalipäivänä. Mä oon tosi hermostunut niin kauan, kunnes mä aloitan tekemään verkkaa. Ja sitten kun mä rupean tekemään verkkaa, niin mä rupean rauhoittumaan. Ja sit toteen, no heihän tässä mitään. Okei, sit mun valmentaja saattaa olla vieressä. Ja mä oon edelleen vähän hermostunut, mä vedän joku 30 metriä aukaisuun. Ja sit mun saatan kysyä paljon mun valmentajalta. Varmista vaan, että miten tämä meni, miltä näyttää, niin sitten se sanoi, että oli helkutin hyvä. Ja se on jo paljon, jos mun koutsi sanoo näin. Sitten se tulee vaan, itseluottamus kasvaa.
Ja sitten K-ruumiin. K-ruumissa mä en panikoi enää. Et siellä on jotenkin sitten niinku tosi, tosi rauhallinen fiilis. Että siellä näkee monennäköistä tyyppiä yleensä. Joku höpöttää koko aika ja jotkut on tosi hiljaa. Ja mä oon semmoinen, että välillä mä oon tosi rento, välillä mä oon tosi, en puhu mitään. Ja se on vähän päivästäkin kiinni varmaan. Ja tota, sitten kun lähdetään K-ruumista taas sinne stadionille, niin sitten sit alkaa vähän niin kuin hiitti nousee ja vähän taas jännittää. Mutta sitten kun tulee ne lähtökomennot, niin sitten monta kertaa tulee vaan semmoinen ihan tyhjä tila. Ja sitten sä vaan näet sen oman radan suoraan eteenpäin. Ja sitten kun pistoli pamahtaa, niin sitten tulee hirveä adrenaliiniryöppy ja tota, sitten vaan mennään. Et toki pitää sanoa uralla, niin monta kertaa on käynyt niin, että välierä on nopeampi aika kuin finaali. Et siihen mä en ole täysin tyytyväinen, jos nyt ei voi sanoa. Mutta se varmaan johtuu siitä, että mä jollakin tavalla ollut tietyllä tavalla rennompi välierässä, mitä finaalissa sitten kuitenkin. Et se on mennyt se loppu varsinkin vähän liikaa pudistamiseksi, mikä on niinku syönyt mun maksiminopetta ja mikä syö sitten tietysti myöskin loppuaikaa. Että tota, tällainen analyysi tästä suorituksesta nyt, mitä niin kuin tässä on mietiskellyt, niin näin se nyt suurin piirtein menee yleensä. Joo, ja toihan just kuulostaa tosi sellaiselta, että sä todella niin kuin tiedät, mikä toimii sulle. Tietysti kun sä oot tehnyt sen monta kertaa, niin se on varmaan hioutunut sitten tämän tyyppisen, koska tiedät, että se toimii, ja tavallaan, että tuli mitä vaan, niin sä pystyt niin kuin handlaamaan sen. Mutta onko sulla, niin kuin, onko sulla aina tavallaan sun koko uran ollut sitten noin, että sä oot niin kuin, että okei, että jos sua vähän jännittää tai hermostuttaa tai tuntee painetta aamulla, niin onko sulla silleen, että sitten kun vaan sä lähet verkkaan, niin puh, se vaan häviää? Vai onko se niinku aktiivisesti niinku tehnyt jotain, tai teekö sä mitään jotain mielikuvaharjoitusta, jotain muuta tämän tyyppistä silloin, että vai onko se vaan niinku sulla tapahtunut? Kyllä se on eikä hioutunut itsestään niinku tähän tikkiin, että tokihan niinku paineista puhutaan, niin totta kai voittamista tulee myöskin niin kuin taakka tietyllä aikavälillä. Et itse muistan niin kuin vuosit 2007-2011, kun oli yli 4 vuotta ilman tappio satasella putkeen. Ja kisoja oli tosi paljon, kuitenkin kansainvälisiä kisoja, niin sitten sitä rupesi niin kuin tavallaan jo miettimään, että koska se tappio tulee sieltä. Että se, niin kuin se keskittyminen ja fokus rupesi karkaamaan. Ja sitten se tappio tuli eräänä päivänä ihan lapselliseen mokaan. Niin kuin 80 metrin kohdalla tein ihan junnumaisen virheen, koska pää ei ollut enää mukana. Mä rupesin liikaa niin kuin miettimään sitä voittamista. Mutta se oli vähän uusi tilanne. Mä pelkäsin, että se tulee käymään näin. Mutta mä en tehnyt siihenkään niin kuin mitään semmoista psyykkistä valmentautumista. Mutta sitten kun se tappio tuli, niin sitten se sai tavallaan pois. Ja mä olin onnellinen, että se ei tapahtunut arvokisoissa. Sitten tuli seuraavana vuonna tuli Lontoon ja se on ollut mun ehkä yksi parhaimpia vuosi 2012. Et oli tavallaan hyvä, että sai sen tappion niin alta pois. Toki on itse tosi niin kuin tärkeä pointti, koska jos on niin kuin omassa lajissaan sillain niin kuin ultimaattinen ykkönen tai ollut vaikka pitkään, vaikka kansainvälisellä tai kansallisella tasolla. Sitten tuleekin joku, joka voittaa. Mutta onkin itse tosi hyvä kuulla, että sitten se olikin helpotus. Että ei sinne niinku tapahtunutkaan mitään pahaa sitten tavallaan, kun se tappio tuli. Että. Niin. Sitäkään ei tarvitse pelätä. Sitten nimenomaan, että ei tarvitse pelätä sitä tappioa. Kyllä. Just näin. Että. Kyllä se oli, niinku, se oli helpotus. Totta kai se kyrsi julmetun paljon, että se voittoputki katkesi lopulta, mutta oli siis myöskin iso helpotus. Mitä sä sanoisit sitten, niin kun, koska toi just kuulostaa niin just hiotuneelta, mutta tavallaan sellaiselle urheilijalle, jolla se ei vaikka ole noin niin kun, semmoista, niin kun, en mä sano, että se on sullekaan helppoa, mutta ei ole ehkä niin hioutunutta vielä, että on vähän kokemattomampi tai on vaikka just semmoinen tunteista painetta ja hermostuttaa, niin miten sä sellaista niin kun neuvosit, että miten sitä voisi niin kun käsitellä sit sitä, että on nyt paineita ja on hermostunut ja kisapäivä tai vaikka on tulossa kisat, vaikka se nyt on sama päivä, niin miten sä neuvosit, että mitä siihen niin kuin voisi tehdä? No ehkä se on varmaan niin kuin yksi se, että kannattaa nyt ainakin miettiä ne syyt, että miksi sä oot hermostunut. Ja onko sulla kenties sun tavoite, mitä sä sen päivän kisassa lähdet hakemaan, niin onko se realistinen? Että jos on vähän liikaa yläkantti, niin todennäköisesti tulee pettymys, ja varsinkin jos sä niinku liikaa ajattelet,
että se tulee niin paine, että mun pitää se jotenkin tehdä. Että ehkä se tavoite pitää niin asettaa sillä tavalla, että mä pystyn sen tekemään. Ja mutta sitten taas toisaalta, jos se pettymys tulee, niin se kuuluu urheiluun. Ja ainakin mulle se, että jos tulee pettymys, niin sit se kääntyy tosi nopeasti siihen, että mitä mä voin tehdä ensi kerralla paremmin. Ja antaa myöskin motivointia, niin kuin motivoi tulevaisuuteen, että täytyy tehdä niin kuin paremmin jotakin asioita, että ei tee enää samaa virhettä tai jotain muuta. Että sekin on niin kuin yksi, mikä tuli niin kuin mieleen. Joo, ja toihan on hirveän kypsä tapa suhtautua niin kuin siihen, että jos tulee pettymys, sit vaan, että hei, no mitä mä voin oppia tästä. Onko sulla niin kuin ollut pettymystä? Niitäkinhan sulla tietysti varmasti on ollut uran aikana kuitenkin, vaikka paljon voittoja, mutta ainahan niitä pettymyksiäkin on. Ja, niin että oot sä päässyt niistä sillain niin kuin nopeasti tavallaan yli, vai onko sulla toikin ollut sellainen, että sä oot niin kuin tiennyt nuoresta pitää, että okei, sit se vaan käsitellään ja tiedätkö, opitaan ja mennään eteenpäin, vai onko sekin niin kuin muuttunut? No siis, joo, itse asiassa on ihan hyvä pointti, että tuli niin kuin tämä lapsuus-nuoruus niin kuin mieleen, että kyllähän niin kuin näkee lapsista ja nuorista, että siellä on niin kuin hyviä häviäjöitä, tai hyviä häviäjiä ja huonoja häviäjiä. Että mun mielestä mä oon aina ollut hyvä häviäjä niin kuin lapsuudesta asti, että en mä ole ruvennut niin kuin mitään mussuttaa, että jos nyt ollaan hävitty joku pihapeli tai jotain, että sitten ollaan niin kuin nieltys se tappio ja muuta. Että ja nyt kun mennään, niin palataan takaisin omaan urheiluuraan, niin totta kai siellä on ollut myöskin vastoinkäymisiä. Et yksi hyvä esimerkki oli 2015 Dohan maailmanmestaruuskisat, jolloin jäin hopeille satasella. Ja se oli just ennen Rio vuotta. Ja se teki äärimmäisen hyvää, että mä hävisin. Siis voitin toki hopeata, mutta jälkikäteen mun coachikin sanoi, sitten kun analysoitiin se kisa sitten, kuukauden päästä myöhemmin uudestaan, että se totesi, että hänellä on semmoinen kutina, että se oli ihan hyvä, että sä hävisit. Se sanoi, että tämä tekee niin kuin heille molemmille hyvää, niin kuin mulle ja hänelle, tai mun valmentajalle. Että antaa niin kuin tosi paljon motivaatiota, että Juman kautta, että me käännetään tämä, että ensi vuonna me ollaan maailman parhaita. Ja no sitten totta kai niin ruvettiin treenaamaan ja keksittiin vähän uusia metodeja jälleen kerran, ja no sitten kesäkuussa tuli uusi pettymys, kun löydettiin irtopaloja kyynärpäästä ja ne piti operoida 3 kuukautta ennen Rioa. Niin totta kai niin aluksi oli semmoinen, että ihan uusi tilanne, että sä oot niin keskellä kilpailukaat niin leikkauspöydällä. Ja että miten se tästä nyt niin sitten selvitään. Mutta totta kai se oli henkisesti tosi vaikea aika se, kun sä odotit, että sä pääset seurut. Mä joudun niin kuin vajaa pari viikkoa odottaa, että mä pääsin siihen operaatioon. Eli tavallaan niin kuin Rion valmistautumisen aika pienenne vajaa 2 viikkoa entisestä. Ja lääkäri sanoi mulle silloin, että sun tulee 4 viikkoa lepoa. Sitten kun se operoitti, se sanoi, että 7 viikkoa. Että semmoinen, että anteeksi mitä? Joo, 7 viikkoa. Että eihän suosittele ennen sitä. Niin kuin. Mut sitten... Okei, no se on, totta kai se oli helpotus, kun se operaatio oli takana, että nyt ajattelin, okei, nyt alkaa kuntoutusvaihe. Ja mut sitten oli taas tuli sellainen olo, että ei Juman kautta, että kyllä tässä nyt näytetään vielä, että Dohas tuli hopeeta ja nyt joutui leikkauspöydälle, että ei tässä ole enää mitään hävittävää. Katsotaan nyt, että jos mitaleilla ollaan satasella, niin se on niin kuin, voin olla niin kuin tosi ylpeä siitä. Ja siitä se lähti 2 viikkoa myöhemmin, rupesin tekemään vähän niin kuin oma toimista kotijumppaa. Hyppäsin kelaustuoliin, se ei ollut hyvä idea. Siis menin pyörätielle ja kokeilin vähän, että mitä käsi kestää. Ja sit, ehkä tämä ei ollut hyvä idea vielä. Ja vähän niin kuin, silleen, niin kuin riskirajoilla. Mutta sitten todellisuudessa mä palasin rataharjoitteluun 4 viikkoa myöhemmin. Et se oli sitten se 4 viikkoa. Et toki lääkäri ei sitä suositellut, mutta sitten huippu-urheilussa on vaikea tehdä kompromissia. Sitten mentiin vähän riskillä, mutta se käsi kesti sen ja koko ajan mentiin ylöspäin ja kehitys tuli, se motivoitti totta kai lisää. Kehitys tuli tosi nopeasti ja sitten kävi vielä kisaohjelmasuhteen tuuri, että mun laji oli siellä kisan viimeisen päivänä ja niin mä sain niin kuin taas ilmatteeksi 2 viikkoa lisäaikaa. Ja sitten kun päntiin Rioon, niin huomasin, että mies on tosi hyvässä kunnossa, että
Että onnistut tosi hyvä talviharjoittelu takana, kunnes tuli se loukkaantuminen. Se oli totta kai oli hyvät pohjat siihen. Että kyllähän satasen kunnon saa nopeasti ylös, koska se ei ole niin vaadi kestävyyttä eikä muuta. Ja räjähtävyys on mulla muutenkin hyvä. Niin mutta siellä sitten loppuukin historia, että tuli neljäsperättöinen voitto ja valittiin vuoden urheilijaksi. Niin sinänsä niin kuin aikamoinen jälkikäteen kun miettii, niin vähän nousee niin kanalihalettiin että tavallaan. Että kuitenkin vähän oli vastoinkäymisiä siinä takana, mutta ne käännettiin kuitenkin voitoksi. Johan tuo ihan huikea story. Siis semmoinen, mitä ei välttämättä edes niin kuin paljon kerrotakaan, tai siis sillä lailla, että kun tietäisi aina, että, niin kuin, että sehän nousee vielä taas ihan uuteen arvoon silloin, kun tietää, kyllä, että on niin kuin 2 kuukautta vai 3 kuukautta ennen kisoja. Miten se leikkaus oli? 3 kuukautta. Niin, joo, 3 kuukautta ennen kisoja leikkaus, niin ihan tuo niin kuin, kelle tahansa se olisi. Niin kuin. Sanoit, että sulla oli silloin vähän niin kuin henkisesti haastavaa, niin miten sä niin kuin käsittelit sit sitä tavallaan, että sä tiesit, okei, kalenterista kautta aikaa 3 kuukautta, tuolla olisi niin kuin kisat ja teätkö kaikki se, ja tietysti just ollut tosi hyvässä kunnossa, talviharjoittelu mennyt hyvin, niin miten sä niin kuin sitä, tai nousiko sulla jotain tunteita silloin pintaan, siis sellaisia, joita sä niin kuin jouduit tai sait käsitellä, tai minkälainen se niin kuin prosessi siinä, jos avaat vähän sitä mentaalipuolta? No siis totta kai se oli vaikea se, kun tuli niin kuin, että okei, sulla oli vaihtoehdot, joko operaatio tai kortisonipiikki, ja siinä oli just niin kuin juhannukset tulossa, ja kaikki niin kuin, sit soitin mun valmentajalle, että mitä tehdään, se sanoi, että hän ei suosittele leikkausta missään tapauksessa. Mut selvä. Mä oon kyllä eri mieltä. Mutta sitten se soitti toisen puhelun Vakkurin Mikalle, ja Vakkurin Mika sanoi, että tämä on vähän sama kuin polvesta otetaan jotain paloja pois, että hänellä on tehty, että se oli aika pieni operaatio, että ehkä se on parempi niin kuin leikata. Sitten mun valmentaja soitti pienään päästä, että okei, tehdään se leikkaus sitten ja operaatioista. Ja, totta kai se oli juhannus. Kyllä siinä tuli sihautettua pari olutta siinä niin kuin, vähän siihen, niin kuin, että se oli niin outo, se oli vaikeaa aikaa niin kauan, kun se operaatio tehtiin. Että sitä tavallaan niin odotti, että pääsisi nyt juman kautta siihen. Niin sitten lääkäri soitti, joo, että mulla on 2 viikon päästä aikaa. Okei, kiva. Ja ei mitään. Mutta sitten tosiaan se oli suuri helpotus, kun se operaatio oli takana. Että sitten vaan tiesi, että ei tässä ole enää, varsinkin kun tuli vielä se tuomio, että 7 viikkoa. Niin kuin tauko, niin ei se, mitä siinä, totta kai niin kuin kuntoutusvaihe oli kivaa, se tavallaan, sä tiedät varmaan tosi paljon noista kuntoutusjutuista, niin ei ollut aina kivaa, voi sanoa, mutta joo, niin, mutta siis se oli siinä mielessä oli kivaa, että sinne niin kuin tuli kehitys tosi nopeasti, että tuntui vähän niin kuin taas, että mä oon vähän niin kuin nuori urheilija alku, mikä opettelee kelaamaan, ja kehitys on hirveän nopeata. Niin sillä itse asiassa on ihan kiva. Siis sillä että näkee, että kehitys tulee. Että no, silloin totta kai tilanne olisi kehittyy, kyllä. Niin, totta kai tilanne olisi aivan toisenlainen, jos näkisi, että eihän tässä tule, niin kuin, ei tapahdu niin kuin mitään. Et, vaikea sanoa, että mikä sitten olisi ollut niin kuin fiilis ja noinen. Mitä sä sanoisit, niin kun, jos just tulee tämmöisiä jotain niin kun, no just vaikka tämmöisiä yllättäviä juttuja ennen, just, no vaikka tärkeinä kesänä, että jos sitten on vaikka joku vähän, että koska sullakinhan tässä varmaan se kokemus auttoi, kun sä tiesit, että sä oot hyvässä kunnossa ja on tehnyt, ja sehän aina niin kuin auttaa siinä tilanteessa niin kuin henkisestikin tosi paljon, että niin kuin ei tarvii varmaan kuitenkaan niin monta olutta sitten ottaa siihen. Mutta miten sä niin kuin sanoisit sitten, joka ei ole niin kokenut, että siis suosittelisitko sä siinä sitten mennä juttelemaan jollekin, tai ehkä, tai miten sitä voisi niin kuin tavallaan, niin kuin, tai niin kuin tarvisiko sitä sitten purkaa sitä tilannetta, jos ei niin kuin oikein tiedä, että vaikka ahistaa vaan, mutta ei oikein tiedä, että Siis ehdottomasti, siis totta kai, niin kuin, niin kuin sanoin, niin mun mielestä ei ole olemassa yhtään niin kuin oikeaa tapaa, että miten niin kuin käsitellä näitä tunteita, että ihminen on yksilö, ei ole yhtä oikeaa tapaa, miten sä pääset huipulle, mutta ei ole myöskään tässä yhtä oikeaa tapaa, että miten sä käsittelet näitä. Että tämä on ollut niin kuin mun tapa käsitellä näitä, ja jos hirveän moniaan hyötyy niin kuin psyykkisestä valmennuksesta ynnä muista jutuista, niin totta kai, jos kokee että on hyötyä, niin ilman muuta. Ja se ei ole missään tapauksessa myöskään hyvä, että niitä asioita pitää niin kuin pään sisällä. Et kyllä ne mun mielestä pitää niin kuin pystyä purkaa jollekin ulos sitten, että on sitten elämänkumppani tai hyvä frendi tai valmentaja tai psyykkinen valmentaja,
kunhan on joku henkilö, kehen, niin kuin luottohenkilö, kehen voi niin kuin tarttua ja puhua, niin on varmasti tärkeä asia. Niin, ja senhän ei nimenomaan tarvitse olla välttämättä se psyykkinen valmentaja, se voi olla just vaan joku ystävä. Ei. Että tuo on kyllä varmaan ihan komppaa kanssa, että kunhan niin kuin puhuu jollekin sillä, että sitten, niin kuin, koska se kuitenkin jo sekin jo helpottaa monesti sitä tilannetta, jos on vaikea tilanne, että saa vaan niin kuin ulos ne asiat, kyllä, mitä on. Onko sulla ollut minkälaisia niin kuin tämmöisiä niin kuin pelkoja sun urheilulta? Oletko sä tuntenut mitään niin kuin epäonnistumisen pelkoa tai, tämän, tai siitä, että miten sä onnistut, vai onko sulla ollut tämmöinen? Ei oikeastaan, taas kun päästään näihin paineisiin, niin kyllähän sekin on mun mielestä niin kuin tavallaan tärkeä, mikä urheilija pitäisi muistaa, kun puhutaan kaikista mediasta ynnä muista, niin en mä ainakaan niin kuin, siis vielä kun yksilöurheilulaisista kyse, niin en mä kyllä urheile niin kuin kenenkään muun takia. Niin kuin tavallaan, että mä teen sen työn itse, mä aiheutan ne paineet omalle itselleni, että mä oon tosi vaativa. Mutta sitten samaan aikaan niin kuitenkin hirveän moni urheilija, niin kuin minäkin varmasti sorrun, koska media yhä voimakkaammin seuraa myöskin paraurheilua, varsinkin paralympialaisten aikana. Niin, ja kun nimi on tähti, niin kaikki odottaa automaattisesti, että voitto tulee. Niin sitä vähän sortuu pikkasen turhaan niin kuin lukemaan niin kuin näitä, mitä mediassa kirjoitetaan ynnä muuta ja mitä ihmiset ajattelee susta. Pitäisi vaan niin pystyä sulkemaan kaikki ulkopuolinen asiat ulos ja ajatella sitä just, että tämä on mun juttu ja mä nautin tästä. Ja sitten pitäisi osata ehkä käsitellä se, että okei, jos mä nyt häviän, niin ei tämä ole mikään maailmanloppu. Ei mun lähiystävät ja perhe ynnä muut, niin mä oon se sama tyyppi kuin ennen kisoja. Että ei sillä menestyksellä ole loppupeleissä mitään niin kuin merkitystä. Mutta se on hirveän vaikeaa niin kuin ajatella näin, mutta mun mielestä pitäisi niin mennä näin. Niin sitäkin voi onneksi treenata, sitäkin ajattelu, että vaikka niin, kannattaa olla, mutta sitten se onneksi pystyy niin kuin harjoittelemaan. Miten kun puhuttiin silloin alussa, että sulla just oli ihmisiä, jotka usko suhun ja sillä lailla kannusti, mutta onko sulla ollut sun urheiluran aikaa, että onko niin kuin tullut ulkopuolella tämmöistä epäilyä sitten sun niin kuin mahdollisuuksien suhteen tai sillä lailla, että mihin olisi joutunut niin kuin sillä lailla vastaamaan? Tai? No totta kai niin kuin uran alussa oli vaikeaa, oli tämmöisiä pieniä ennakkoasenteita, että oli vaikea löytää urheiluseuraa, että mihin niin kuin liittyy ylipäätänsä, koska oli vähän semmoista negatiivista. Ja sitten oli vähän sellainen, niin kun mietti tosi paljon, okei, kuka ei sanonut ikinä mitään pahaa, mutta vähän totta kai niin kun mietti silloin nuorena miehenä, että mitäs nämä muut yleisurheilijat tuumaa, kun mä tuun tuon kelaustuolien kanssa tänne näin, että kokeeks ne kenties, että tämä on vähän semmoinen turvallisuusriski tai että mitä ne niin oikeasti tuumaa. Sitten mä olin aika ujo poika kuitenkin siihen aikaan, niin mäkin menin vaan kentälle ja niin kuin just valmentaja sanoi, hyvänä päivänä sanoin moi jollekin. Ja tein vaan sen oman treenin ja lähdin kotiin. Se jäi vähän niin kuin se etäiseksi se niin kuin vaikutus, että mitä muut niin kuin ajatteli musta. Ja sitten toki on kuullut myös sitäkin, että mikä tietyllä tavalla myöskin nosti omalla tavalla vähän niin kuin semmoista motivaatioastetta tavallaan vielä. Että yksi tyyppi sanoi mulle joskus aikoinaan, että paraurheilu ei tule koskaan elättämään sua. Niin kuin ennen Ateenaa, pari vuotta ennen Ateenaa ja muuta. Tokihan se ymmärrän, että se tilanne niin kuin oli niin kuin siinä vaiheessa toisenlainen, mitä se on tänä päivänä. Mutta olin kuitenkin silti jyrkästi eri mieltä, koska muualla maailmassa se oli mahdollista ja ajattelin, että miksei Suomessakin niin kuin olisi mahdollista tämä. Ja eikä se itse asiassa mennyt kovin montaa vuotta sitten, kun mustakin tuli niin kuin täyspäiväinen huippu-urheilija niin kuin virallisesti. Eihän se ammatti ole Suomessa vieläkään, mutta kuitenkin, että pystyi panostamaan siihen pelkästään. Että sai tavallaan niin kuin tämänkin väittämän kumottua sitten. Joo, se on aika tämmöisiä iso. Nyt tulee. Niin kuin... Ja anteeksi, sano vaan. Niin, sano vaan, että tällaisia nyt tulee niin kuin mieleen lähinnä. Mutta kauhean vähän kuitenkin mitään semmoista oikeasti niin kuin on kuullut tai nähnyt. Mutta toikin on aika iso väittämä jo todistaa vääräksi. Toi, mikä sä oot sitten todistanut, että ei se ole ihan semmoinen pikkujuttu.
Kyllä, kyllä. Varsinkin siinä vaiheessa, kun sulla kaikki opiskelut ynnä muut, oot tuossa niin 16-18-vuotiaana ja rupeat niin miettimään, mitä mä nyt elämällä niin oikeasti rupean tekemään, niin on se vähän, niin pistää tietysti miettimään. Mutta toki mun elämä oli siinäkin vaiheessa, ei se nyt ollut vielä missään vaiheessa ammattia, ja kävin koulut ja tein töitäkin jonkin verran, että tavallaan sillä lailla niin pelasin siinä vaiheessa kortit kyllä aika niin fiksusti, että Ja musta on myös hirveän hyvin ajateltu toi, että kun sanoit, että jos on maailmalla mahdollista, niin se on mullekin mahdollista. Sillä lailla, että semmoinen niin ajattelutapa, että jos on jossain, niin miksi ei. Että sehän on tosi tämmöistä niin mahdollisuuksien kautta ajattelua, eikä silleen, että miksi noi ei, mutta mä en, vaan nimenomaan siitä, että jos hekin, niin mäkin pystyn. Sanoit äsken, että sä oot niin tosi vaativa itsellesi, niin kuin varmaan treenissä ja muutenkin, ja ollaan sitä varmasti, se on ihan yleisessä tiedossa, että sä oot tosi kova treenaamaan. Niin oletko sä kokenut koskaan, että sä olisit niinku liiankin vaativa niinku itseäsi kohtaan? Totta kai urheilijahan pitää olla, mutta onko sulla koskaan tuntunut, että onko se niinku mennyt yli mahdollisesti? Tai onko se mennyt yli? Ja sitten toinen kysymys, jatkokysymys on siihen, että oletko sä koskaan niinku treenannut yli sitten sillä lailla, koska on vähän niinku kaiken varalta tai sillä lailla? No en ole mielestäni koskaan treenannut yli. No toki yksittäisiä tapauksia on niinku täällä Espanjassa sillä, että silloin kun niinku teki, ei ole oikeastaan valinnanvaraa, kun pelaa niin kuin ammatikseen ja myöskin tavallaan pyörätuolikorista maailman parhassa liigassa. Ja sitten samalla kuitenkin pitää sen fokuksen siinä kelausharjoittelussa, että se tehdään ja sitten se koripallo vasta. Mutta sitten kun pelaat huippuseurassa koripalloa, niin siellä ei niin kuin sitä kelausta ymmärrä. Sitten sä menet niin kuin aamulla tekemään kelausreeniä ja illalla korista, niin kyllä mulla 1, 2, 3 kertaa on käynyt silleen, että kroppa on ruvennut niin kuin lyömään kuumetta. Ja se on ihan selkeästi, että on harjoitellut liikaa. Se on äärimmäisen kova rääkki kropalle. Mutta sitten kun olen ollut Suomessa, niin en mielestäni koskaan ole ollut sillä lailla, että olisi mennyt yli tai överiksi. Toki nuoruudessa miettii silloin, kun treenas, niin oli maratonit mielessä, niin se oli sitä, että aamupäivällä 25 kilsaa ja sitten illalla sama 25 kilsaa, eli 50 kilsaa päivässä, niin kyllä se nyt vähän naurattaisi, jos pitäisi tällä hetkellä sanoa jollekin junnukelaajalle, että lähepäs poika kelaille pyörätelle, että vedä 25 kilsaa. Sitten sanot silleen, että no ei se tähän vielä loppuun, että illalla vetää saman. Niin jotenkin ei ole vielä tullut vastaavaa, että ketä niin kuin tekisi noin. Toivottavasti jonakin päivänä tulee. Mutta sitten kun palataan siihen, että on itselle tosi vaativa, niin totta kai olen. Ja se on mennyt yli muutaman kerran treeneissä. Ihan vaan niin kuin pahalla niin sanotusti vituttaa, kun ne ei saa itsestään irti. Ja tulokset ovat ihan paskoja omasta mielestään. Mutta, ja sitten sun valmentaja rupeaa niin kyllästyä siihen sun, että kun naama on koko ajan niin kuin tämmöinen, ei tästä nyt oikein, niin kuin, että mä oon huono ja niin tämmöistä. Että semmoista on niin ollut. Mutta siihenkin on auttanut hirveän paljon se, että sitten okei, okay, no se reeni, se menee loppuun asti totta kai. Mutta sitten sä tuut kotiin ja sitten sä rupeat käymään sitä harjoituspäiväkirjan dataa läpi, mitä sulta löytyy. Ja voin kertoa, että sitä löytyy tosi paljon, tietysti pitkä ura. Ja sitten rupeaa katsoa, että ei tämä nyt ollutkaan niin huono. Et sitä kautta niinku sit taas tulee se positiivisuus. Et niinku ei tämä nyt. Tämä oli itse asiassa yllättävänkin hyvä. Et sen takia niinku harjoituspäiväkirjat on mun mielestä myös tosi tärkeää, että se on helppo katsoa, vertailla, että missä kunnossa oikeasti oot. Mutta tämmöisiä tilanteita on muuta kerran tapahtunut. Ja totta kai sitten myöskin valmentajan kanssa on ollut eri mieltä jostain asioista, varsinkin valmentajan ammattitutkinnon jälkeen, niin rupesi tulee toinen valmentaja mukaan ja se meni hetkellisesti ehkä vähän överiksi, mutta siitäkin sitten keskustelemalla kuitenkin ja rupesin itsekin ymmärtämään, että valmentaja ja minne urheilija. Että toki nyt nykyisin mun valmentaja se myös haluaa kuulla hirveästi mun mielipidettä, että miten pitäisi harjoitella ja se on musta hienoa ynnä muuta, mutta valmentaja tekee aina sen päätöksen. Niin kuin sitten, että tällaisia ehkä niin kuin ylilyöntejä on tapahtunut. Joo, ja toi on kans niin kuin
mukava kuulla, mitä sanoit tuosta harjoituspäiväkirjasta, että sä taisit niin kuin, tai mukava kuulla, että musta niin kuin kuulostaa siltä, että sä oot varmaan tosi niin kuin hyvin kyllä tunnet itsesi urheilijana, että jos on pitänyt tarkkaa harjoituspäiväkirjaa, sä huonosti menen treenin jälkeen niin kuin oikeasti meet katsoa, että hei, missä tässä on kyse, siis sillä, ja sitten, että sulla on niin kuin selkeästi kuitenkin tommonen, kun monestihan me välttämättä itse tajutakaan, että mitäs mä tässä oikein, että miten mä analysoin nää, mutta sitten en niin kuin niistä vaikka kertoo sillä, että sullahan kuulostaa, että sulla on kyllä niin kuin selkeästi semmoinen systeemi, että miten sä analysoit sit sun treenit, ja se varmaan kasvattaa sitä niin kuin itsetuntemusta siitä, ettei sitten vedä yli. Siis sillä niin kuin vaikka hirveäseen ylikuntoon ei vaikka joudu tai muuta, sitten vaikka on tosi vaativa itseensä kohtaan, ja ainahan voisi tehdä vähän enemmän, mutta kun sehän ei ole järkevää. Niin kuin. Ei ole, siis totta kai mulla oli niin kuin nuorena miehen siinä vaiheessa, kun mun valmentaja tuli mun valmentajaksi, ja rupesin maraton harjoittelu vaihtuu niin kuin sprinteriharjoitteluun, niin ei se tuntunut niin. Se tuntui, että ei nyt treenata niin kuin lainkaan. Ja mulla rupesi niin kuin hermo palamaan siihen. Ja oli jo vähän semmoinen, että nyt rupeaa niin kuin kengänkuva muodostua valmentajan takapuoleen pikkuhiljaa. Kun ei se kehityskään ollut, niin tämä ihan hirmu nopeeta. Kehityin, mutta oli pikkasen hätäinen niin kuin nuori mies siinä vaiheessa. Todotin, että nyt niin kuin tulee tosi nopeasti kehitys, mutta ei se sieltä tullut ihan niin nopeasti. Ja et semmoista, että myöskin tuli mieleen tässä. Ja sä on varmaan tyytyväinen nyt sitten, että onneksi jakso, että oli kärsivällinen ja niin kuin, että luotti kyllä siihen valmentajan systeemiin sitten, että kun monestihan se on, että me haluttaisiin sitä menestystä ja onnistumisia, tietysti, koska nehän on parhaita, niin tietysti me haluttaisiin niitä, mutta kun ne ei välttämättä tuu sillä aikataululla aina, että mutta kun sullekin kyllä, kyllä. Tehdä, niin no sitten portit aukesikin niin sanotusti. Niin, nimenomaan. Kyllä sitä niin kuin, ehkä niin kuin ylipäätänsä, että ennen kuin ruvetaan miettimään, että pitäisi valmentaa vaihtaa, niin ehkä pitää niin oikeasti katsoa siihen peiliin itse ja analysoida kriittisesti, että mitä mä itse olen tehnyt. Että onko mä tehnyt kaikki asiat niin hyvin kuin mitä mä voin oikeasti tehdä. Mitä mä teen mun vapaa-ajallani ynnä muuta. Että Evilän Tommihan oli, kun olin samalla valmentajakurssina, hän sanoi, että niin kuin vapaa-päivä on todellakin vapaa-päivä, että silloin ei käydä edes kaupassa, että silloin vaan niin kuin ollaan. Että se on niin kuin, se on, tavallaan se on just niin kuin näin, että ei silloin niin kuin kauheasti viitti mitään ylimääräistä tehdä, kun se kuitenkin voi olla sitten seuraavan päivän treenistä pois. Mm. Niin, ehkä tuossakin vaan tietää, mikä sopii itselle. Ja kai se aina niin kuin palautuu siihen, että no mitä sä sanoisit, jos sä nyt mietit niin kuin sun urheiluuraa vähän kokonaisuudessaan tähän asti, että mitä sä sanoisit, mitkä on niin kuin sellaisia tärkeimpiä oppeja, joita sä oot niin kuin oppinut niin kuin urheilun ansiosta tavallaan itsestäsi tai maailmasta? No kyllä siinä on, niin kuin, siinä on tosi paljon hyviä elementtejä, niin kuin, siis totta kai henkisiä elementtejä, sosiaalisuus, oppinut tuntemaan oman kroppansa tosi hyvin, että sekin on niin kuin, yksi tosi hyvä etu, että jotenkin tunnistaa heti niin kuin saman tien, jos vähänkin tuntee, että niin kuin, ruumiin lämpö nousee korkeammalle, että kuume on tulossa, niin tietää, että nyt niin kuin, kaikki niin kuin, koneet stop ja nyt niin kuin, levätään ja ehkä vähän itsehillintää kyllä siis siinä on niinku tosi paljon positiivisia vaikutuksia ollut, varmasti antaa hyvät evät niinku uran jälkeiselle elämälle. Et mun mielestä yritysmaailmassa ja huippu-urheilussa on paljon yhtenäisiä tekijöitä. Ehkä niinku näin. Totta kai kauheasti elämyksiä ynnä muuta ja avartanut maailmaa, nähnyt maailmaa, käynyt erilaisissa paikoissa, totta kai se avaa silmiä. Ilman urheilua, niin mulla olisi jäänyt tämä koronaepidemiakin kokematta niin kuin täällä Espanjassa. Sekin on niin kuin semmoinen yksi kokemus. Ja tällaisia pikkuasioita. Mutta sitten kuitenkin kyse on vaan urheilusta, että sekin täytyy pitää mielessä. Elämän pitää myöskin mahtua jotain muitakin juttuja kuin urheilu. Toi on hyvä. Tuo on niin kuin tommosia tavallaan tommosia isoja pieniä asioita, tai pieniä isoja asioita, tavallaan pieniä, mutta kuitenkin ihan niin kuin koko elämän kokoisia noi opit melkein. Mitä sä niin kuin ajattelet tällä hetkellä, sit kun sanoit, että urheilussa ja yrittäjyydessä on paljon samaa, niin mitä sä luulet, että mitä sä tuut niin kuin tarvitsemaan sitten urheiluuran jälkeen, minkälaisia niin kuin ominaisuuksia, mitkä sulla on kehittynyt urheiluuran aikana, niin mitä sä tuut tarvitsemaan sitten? Kyllä sanotaan näin, että jotenkin se yritysmaailman perustaminen, jonkinlainen yrityksen perustaminen kiinnostaa, koska siinä sä kuitenkin oot myös oman itsesi pomo, niin kuin vähän huippu-urheilussa.
Jotenkin voisin kuvitella, että se on niinku, siellä löytää tosi nopeasti, jos varsinkin jos se idea on hyvä ja se on mielekästä, mihin tietysti pyritään, niin se löytää aika nopeasti samoin elementtejä kuin huippu-urheilussa, löytää ehkä sen saman intohimon. Jos sä löydät sen saman, sä pystyt siirtämään se siihen tulevalle työuralle. Niin, ja tietysti kunnianhimus tulee myöskin siihen mukaan. Niin, musta siinä on aika hyvä niin elementti käynnistää se toiminta. Ja mutta myös tavallaan mä uskon, että myös siihenkin pätee samat lainalaisuudet, mitä mun omalla uralla, eli askel kerrallaan. Että ei niin kuin liian iso palaa kakkua kerralla, vaan pikkuhiljaa niin kuin huipulla. Ja kun se on tavallaan kerran tehnyt, niin miksei sitä voisi tehdä myöskin yritysmaailmassa. Toki mä pelkään sitä, että mä tyydyn yritysmaailmassa vähän vähempää, mitä mun huippu-urheilu-uralla. Että ei tehdä ehkä ihan sinne ykköseksi, mutta sillä lailla, että niin menestys, tiedätkö. Että. Niin kyllähän tämä tuo, niin on siinä jotain tiettyjä niin sellaisia yhtäläisyyksiä. Joo, on ihan samaa mieltä kyllä, että hyvin paljon, siis sellaista, mitä niin kuin pystyt. Kyllä mä uskon, että huippu-urheilussa tulee kyllä loistavia yrittäjiä tai työntekijöitä, ihan vaan koska se, ihan jo, että se työmoraalikin on jo niin korkealla, sillä lailla, koska on niin kuin tottunut tekemään itse työtä sen oman menestyksen eteen ja tietää, että jos ei itse tee sitä työtä, niin sitä ei kukaan muu tee puolesta, että se on niin kuin itse tehtävä. Että, ja sehän on just sama, jos yrityksen pystyy, niin ihan sama juttu, että itse se on tehtävä se duuni sitten siellä. Että, ja tavallaan, että se on vähän kuitenkin itsestä kiinni se menestys. Se on mikä mua kanssa kiehtoo siitä, että sitten se on niin kuin se, että itse kannat vastuun siitä, että sitten niin kuin, ja elää sen kanssa sitten. Kyllä. Joo, ihan mahtavaa. Hei, nyt tähän haastattelun loppuun, mulla on vielä tämmöistä 5 viimeistä kysymystä, jotka mä kysyn kaikilta. Niin, eli mikä on sulla ollut tämmöinen mieleenpainuvin hetki sun urheiluuralta? Tämä on tietysti kliseinen vastaus, mutta kyllä se varmaan on tietysti Atenan paralympiakullat ensimmäiset voitot. Ja kyllä mä myös sanon tämän vuoden urheilija kisan voitto, että oli se aika hieno hetki kuin sekin. Mikä sitä teki? Niin nämä kaksi. Mikä näistä teki? Oliko se just sen tiedä, kun oli ekoja, vai mikä niistä teki silleen, niin erityisen? Kyllä se oli varmaan niin kuin just se eka niin kuin nimenomaan. Ja Atenassa tietysti muistaa sen fiiliksen, kun oli nuori mies, se ei oikein niin kuin tajunnut mistään mitään, että antoi vaan mennä. Ja sitten voitti 200 metriä, mikä oli mun sivumatka vielä, että satanen oli selkeästi parempi silloinkin jo, niin sehän tuli ihan täysin puskista, että mä voitin sen finaalin. Ja isä ja äiti oli katsomassa ja kumpikin siellä väänsi porua, niin oli se aika tunteellinen hetki itsellekin ja jäänyt silleen mieleen niin kuin sitä kautta. Ja tietysti vuoden urheilija, sitähän rummutettiin jo vuonna 2012, mutta se meni silleen, niin kuin se siihen vaiheessa ehkä pitikin mennä, että ei ollut ja niin kuin valmiutta siihen palkinnon voittoon. Mutta sitten 4 vuotta myöhemmin niin se sitten tuli, mutta silloinkin oli vähän epätodellinen fiilis vielä, että ehkä, se ei, ehkä ihmiset ei ole vieläkään valmiita niin siihen. Mutta sitten kun se oma nimi sanottiin siellä, ja oli se kyllä, oli se hieno. Joo, kyllähän me on tämä, että kun mietin, että mistä urheilusta on lopulta kysymys, niin kyllähän se tunteista aika pitkälti on, että niin kuin säkin sanoit jo aikaisemmin niistä hyvistä fiiliksistä, että miten se on siellä, kun on sen katsomoa ja ne hurraa, kun sä kelaat ja teekö, niin siitähän siihen sitä yleensä lopulta palataan, että kyllä, on, niin kuin, kyllä, tässä on kokea hyviä fiiliksiä. Näin. Jos sä tähän mennessä olisi joku asia, minkä sä olisit voinut tehdä toisin, niin olisiko jotain, mitä sä olisit tehnyt, ja jos olisi, niin mitä se olisi? Tämä on vaikea kysymys. Tämä on vähän niin kuin tuntuu, että kaikki on vähän ollut niin kuin tavallaan tietty semmoista niin kuin satukirjaa, kun olisi lukenut. Että no siis ehkä niin kuin tietyt ihmissuhteet ei nyt liity ehkä niin urheiluun, mutta ne kärsii väkisinkin. Että, niin kuin, että tavallaan niin kuin ehkä tietyt ihmissuhteet olisi voinut hoitaa paremmin. Ja ehkä sulkee enemmän se huippu-urheilun pois. Tai pitää se enemmän niin kuin omassa lokerossaan. Mutta se on helkutin vaikeaa, jos olet huippu-urheilun. Huippu-urheilut on jääräpäitä ja ne on huonoja tekemään kompromisseja. Ja seli. Mutta ehkä niin kuin nämä. Tietyt kaverisuhteet ne on jäänyt vähemmälle. Tavallaan ne hyvät frendit on jäänyt.
jäänyt, mutta sitten on paljon niinku myöskin semmoisia, mitkä on sitten niinku vaan niinku unohtunut. Ja ne on kyllästynyt, koska mä en ole koskaan kotona. Ehkä tämmöiset asiat olisi voinut niinku tehdä paremmin. Joo. Entä jos sä nyt voisit tavata sun nuoremman itsesi jossain ikävaiheessa, niin minkä tämmöisen elämän ohjeen antaisit hänelle? No, anna palaa vaan, että ei se niinku, usko itseesi ja tavoite kerrallaan, ei siinä, ja pyydä rohkeasti apua. Et se on niinku se että mä olin kauhean huono pyytää apua silloin nuorena, mä olin edelleen huono pyytää apua, kaikki pitää tehdä aina itse, mutta ehkä niinku tää. No entä sitten semmoinen skenaario, että sä nyt oot kadulla jossain menossa ja sitten tämmöinen nuori urheilija tulee ja pysäyttää sitten sanoa, että hei, että vitsi, että miten mä voisin päästä huipputasolle mun lajissa, niin mitä sä hänelle sanoisit? No ehkä se on niinku, okei, siis pitää olla halu ehdottomasti, pitää olla sydäntä, pitää uskoa omaa tekemiseen, pitää olla intohimoa. Pitää ymmärtää, että sinä et sinne yksin pääse, tulet tarvitsemaan apua, tarvii läheisiä, sulla tarvii olla vähän tuuria, sun pitää pysyä terveenä. Okei, tämä kuulostaa jo vähän masentavaltakin, että mutta ja pitää olla realisti myöskin tietyllä tavalla. Kyllä, Että niin. ehkä mä karsin noista jotain, jos tilanne tulisi, mutta Niin, ja varmaan just se, että mitä just on puhuttu siitä, että vaikka olisikin iso lista, niin silti sä oot sitä niin kuin, painottanut aikaisemmin sitä, että jos tulee se vastoinkäyminen tai tulee se pettymys, niin siitäkin eteenpäin, niin kyllä, itse älä pystyy lannistu missään tapauksessa, vaan niinku, käännä se positiiviseksi, niinku se vastoinkäyminen. Se on myös tärkeää. Ja sitten vielä viimeinen, että nyt kun ollaan käyty tätä keskustelua tässä, että niin mitä sulle, miten sä nyt määrittelisit, mitä sulle tarkoittaa olla henkisesti vahva urheilija? Henkisesti vahva. No niin. Ehkä mä voisin lisätä siihen myöskin se itseluottamus. Kyllähän se on niinku ollut korkea myöskin koko aika mulla. Ja uskonut siihen omaan tekemiseen valtavan paljon. En ole ehkä pitänyt itsestäni ikinä mitään meteliä, mutta en mä ikinä ollut sen tyylinen, mutta mä oon silti uskonut itteeni. Että joillakinhan menee niinku se itseluottamus menee vähän yli. Ja se näkyy sitten myöskin siviilissä niinku vähän liikaa. Et se on myöskin niinku itseluottamusta. Mutta edelleen on kuitenkin sitä mieltä, että sit kun tulee se vastoinkäyminen, niin ei lannistu ensimmäisestä. Niinku se, että pysy henkisesti vahvana. Ja olen nähnyt parapuolella varsinkin tosi paljon sitä, että kun tulee uusi junnu, kokeilee lajia, niin siellä on vähän niinku sellainen asenne, varsinkin vanhemmilla, että tästä tulee nyt uusi tähti niinku tosi nopeasti. Ja sitten yrittää silleen, kyllä tässä nyt varmaan niin ainakin 5-6 vuotta pitää tehdä ekaksi hommia, että pääsee niin kuin huipputasolle lähellekään. Et varmasti tulee vastoinkäymisiä, niin kuin, että niistä pitää vaan päästä yli. Et se on tärkeää. Ihan mahtavaa. Hei, kiitos Leopakka tosi paljon, että olit mukana tässä haastattelussa ja mä kyllä arvostan sulla sun pitkäjänteistä työntekoa ja paloa, mikä sulla ihan ilmiselvästi edelleen niin kuin tosi semmoisena vahvana roihua kyllä sun lajia kohtaan, että siitä, että sä oot huippuesimerkki siitä, että jos jotain haluaa, niin se on kyllä mahdollista saavuttaa. Niin kiitos tosi paljon, että Kiitos. olit mukana. Kiitoksia, kiitoksia. Ja oikein hyvää kesää ja hirveästi tsemppiä treeneihin ja nyt sitten sen Samoin. viidennen olympiakullan tavoitteluun matkaa jäädään odottamaan, miten siinä käy. Kyllä, Tai kyllä. miten hyvin siinä Kiitos. käy, sanotaan näin. Joo, no kun ei pidä asioita itsestäänselvyytenä ja pysyy nöyränä, niin siinä on niin pitkä aika nyt se siirtyy, että se on vähän toisenlainen tilanne, että nyt tähdätään elokuun lopun SM-kisoihin Paavo Nurmi-stadionille, niin se on Näin niin me se kesä. tehdään. Meillä on sama tavoite siellä sitten, niin No niin, hyvä. No mahtavaa. niin, Ei loistava. mitään. Moikka! Yes. Moi moi, kiitoksia.
No niin, nyt mä end recording.